this video, we explore how Christmas is celebrated in Finland, the home of Santa Claus. Christmas in Finland is more than a holiday. It's a tradition rooted deep in the north. Families gather, saunas heat up, and the day slows down as people prepare for Christmas Eve, the most important moment of the season. From handmade decorations to peaceful snowy mornings, Finnish Christmas is a celebration of calm, connection, and simple joy. We'll also be showing you how the Christmas opening season was held in Lahti, a city in Finland. This time of year is something really special here, and we are excited to show you how the season begins. And in the course of this video, we will also take you to Helsinki to show you the Christmas atmosphere in the city. You can also meet Santa Claus in his red Christmas house at Santa Claus Village in Rovaniemi. The warm-hearted Santa Claus welcomes visitors every day, free of charge. Don't be shy, Santa is a jolly good fellow. Tietenkin mennyt, ei me yleensä tarvitse harjoitella kuin pari kertaa, niin sit homma on ihan hanskassa ja täällä on taas yli 30 piettä. Me viitään, taputan, nähdään kuvitaan. Ilta pitkä on, taivaalla valoton. Petteri vois nenässään valon tuoda pimeään. No Petteripä siitä asti pulkkapukin kiskoen johtaa sen riemuisasti luokse lasten kilttien, luokse lasten kilttien, luokse lasten kilttien. Juostaan! Entäs jos tulee kauheen hiki ja kuuma? Ei haittaa! Juoksen, stop! Piti pysähtyä! Hirveän vaikea pysähtyä, kun noin kova meno. Uudestaan! Juoksen, stop! Hei! Kerran vielä hiivitään. Kokeilepa hiipiä takaperin. Hiivin, stop! Hiivin, stop! Hei! Jos me ollaan nyt puhuttu siitä, että joulupukki on Sitten hei, jos sulla on vieruskaveria lähellä, otappa kädestä kiinni, koska leikitellään. Sitten leikitellään kuusen alla, kunnes päivä koittaa taivahalla, ja kaikki laulaa. Hiljaa hiipi joukko varpa hillaan, kotikooloihinsa alle sillan, joulupukki pakkaa jo käy. Nyt nimien kirjaan merkitään taas, tuhma vai kiltti, ajatelkaas. Totuliku taas pienet
itkeä saa, ei meluta saa. Sopu on paljon mukavampaa, joulun pukki matkaan jo käy. Hei! Vähän musiikkia, tonttulämpiltä! Miikka Tonttu! Ajatelkaa, maailman paras ja kuuluisin tonttubändi on tänään tullut Lahden torille, kaukaa Korvatunturilta. Mutta hei, ken lelut nuo saa, ken pelit nuo saa, monta on pientä odottajaa, joulupukki matkaan jo käy. Hän nuketkin pienet tytöille tuo, pojille autot upeat tuo, joulupukki matkaa jo käy. Ja kohtalona kuusee, taas juhlaa viettää voi, taas lahjakääret aukaista ja joululaulut soi. Siis ei itkeä saa, ei meluta saa, tonttu voi tulla ikkunan taa, joulupukki matkaa. Da-da-dee, loistava. You are almost ready for Christmas. How about you? Joulupukki matkaa jo käy. Hei! Vähän musiikkia! Mikä auto tuolla? Kuka siellä? Siellä on joulupukki! Aivan ihana, morripojat on ottanut joulupukin tänne. Onkohan joulupukin porot väsähtänyt tässä kesken kaiken, että morripojat on mennyt auttamaan pukkia? Se on hyvä! Joulupukki nyt sitten tulee tonttujen kanssa. Eikö se ole hieno? On se Pekka hieno, eikö se ole Miikka? Tähän! Nyt ilmoitetaan jo, joulupukki tuli! Tätä mä olen odottanut koko vuoden. Joulupukki tuli. Ja silloinkin mukana noita, että joulupukki on päässyt nyt lavan reunalle. On päästy, on! Hän antaa läpyjä. Voisiko torilta joulupukki on täällä? Joulupukin mikrofoni kun vielä auki, niin ai. Hyvää huomenta, kuuleeko Lahti? Mitä kuuleeko Lahti? Eikö ollut aika rouhea toi kuorma-auto, millä meikäläinen tänä vuonna tuli? Mut voitte vaan kuvitella, kun aamulla lähdettiin 3 aikaa Rovaniemeltä, kuinka kylmä oli tulla tänne asti. Ei ollut semmoista kattoa tuossa ollenkaan. Siellä oli 30 pakkasta, voi mavon silmä. Väsähtikö porot, kun Morrin pojat tuli sua auttamaan pukki, vai mitä tapahtui? Ei, porot on vielä tunturissa, ei oo tullut kotiin vielä. Tultiin tänään tommosella. Mites muuten pukki, miten sä oot voinut? No kuule, ihan hyvin ollaan voitu ja kaikki meiningit tuolla meillä Korvatunturilla näyttää siltä, että ihmiset on ollut tosi kilttiä. Arvatkaa muuten monta lahjaa on tähän mennessä tehty. Voi huutaa sieltä. Montako lahjaa on tehty? 3. Mulle, sulle ja mulle. 3. Jos keskiarvosta ajatellaan, Suomessa on 6,5 miljoonaa ihmistä, jokainen saa 2 lahjaa, se tekee 13 miljoonaa lahjaa. Voitteko kuvitella? Joo, ne kun lyö reekyytiin, niin kun on Petterillä vetelemistä. Minne ihmeeseen ne mahtuu, ne miljoonat lahjat? Kyllä ne säkkiin mahtuu, niin kuin aina on tähänkin asti mahtunut. Se on semmonen ihmesäkki, me ollaan Muorin kanssa. Lämmitelläänkö vähän?
Joo, nyt on niin kylmä. Eikö oo? Tällainen lähilämmittely on kyllä tosi kivaa Pukinkin mielestä, mutta pitäisikö meidän vähän rokkailla, kun meillä on niin hieno rokkitonttu tänne saanut tänään. Ehdottomasti, eiköhän rokata! Joo! Mikäs meillä on eka biisi? No mä ajattelin, muistaako Pukki, miten luistellaan? Totta kai. Onko milloin luistellut viimeksi? No, hirveen moni. Kokeilkaa vanhemmatkin näyttää vähän etupeltoa. Miltä se näyttää se aikuistenkin luistelu? Ai, nyt luistellaan! Koska luistellaan ihan muuten vaan, kun maassa on lunta ja pakkasta. Koska luistellaan ihan muuten vaan, no tietenkin talvella. Ja tässä laulussa aina säkeisten lopussa tulee, että no tietysti talvella. Ja silloin sun pitää hypätä niin korkealle, että sä menet tuon kuusenkin vaan. No tietenkin talvella. Ei ollut vielä ihan kuusessa asti toi hyppy. Mutta entäs, miltäs näyttää sun hiihtäminen? Lahdessa pääsee jo vähän hiihtämään. Osaatko hiihtää? Koska tehdään taas lumiukkoja. No tietenkin talvella. Hei! Mustaa, kenellä on päällä jotain mustaa, jotain mustaa. Sen on vuoro mahtailla, kel on jotain mustaa, jotain mustaa. Sen on vuoro mahtailla, kel on jotain mustaa, jotain mustaa. Ai kun näyttää hienolta toi mahtailu. Hei! Otetaanpa vielä semmonen, kun ei me voida tässä luettella kaikkia maailman värejä. Niin otetaanpa se vaihtoehto, missä on kaikki maailman värivaihtoehdot. Ootko valmis? Kenellä on päällä ihan mitä vaan, ihan mitä vaan. Kenellä on päällä ihan mitä väriä vaan, ihan mitä väriä vaan. Sen on vuoro kömistää, kel on ihan mitä vaan, ihan mitä vaan. Sen on vuoro kömistää, kel on ihan mitä vaan, ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan, ihan mitä vaan. Ja vielä, ihan mitä vaan. Veikkaan, että uusi! Vielä kerran tosi kovaa! Tule, valo, sytytä, kuusi, tuo, Jes, me saatiin joulukuusen valot syttymään. Ihan mieletön suoritus, näin se tarkkailu toimii. Ympärillä lapsukaiset kauleilevat suulosti. Ja isot aplodit kaikille! Anna tulla vaan, me tykätään aplodeista. Sieltä vaalilämpöä tulee. Hyvä Pukki. Ja en tiedä onko mitenkään huomioitu, mutta pitäisikö meidän yhdet aplodit antaa vielä tuolle meidän Pizzalle, joka hoitaa tämän joulun joka vuosi. Annetaan oikein raikuvat aplodit Pizzalle. Hän on tässä, hän on Pizza ja hän hoitaa koko tämän. As we continue this Christmas journey across Finland, it's time to make our way from Lahti to the capital city, Helsinki. Helsinki comes alive during the holiday season, filled with lights, music, and a warm, festive atmosphere. So now, let's head into the heart of the city and experience the Christmas spirit that makes Helsinki truly special. Hymn room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing,
and heaven and nature sing. As we step into the Helsinki Christmas market, the first thing that hits me is the atmosphere. A blend of warm lights, winter air, and the soft sound of people laughing and moving between the stalls. There's something magical about this place, like the whole city slows down just for a moment to celebrate together. The scent of cinnamon, glögi, and fresh pastries drifts through the air, pulling you deeper into the heart of the market. Everywhere you look, you see Finnish craftsmanship, handmade gifts, and traditions that feel both old and alive. This is the Helsinki Christmas spirit. Simple, authentic, and quietly beautiful. Kauheasti juttua. Ai jaa. Juu, Enselillä on
purehepuli, isät ja talvet ja joulut ja juhannukset. Sä oot täällä. Ja minun nimi on Nappi. Ja joulussa minä tykkään etenkin. Häntä tarvitsee pitää vähän silmällä, koska Nappi ei enää millään malta pitää varpaitaan erossa noista joulupaketeissa. No oikeastaan Nappi haluaisi jongleerata jaloillaan koko ajan ja ihan kaikkia. Se on totinen tosi. Kyllä. Ja hei, minun nimeni on Rusetti. Ja minua joulun tulee vähän jännittää. Jännittää. Mikä sinua jännittää? Rusetti, ei sitä koskaan tiedä. Vähän kuulostaa joulupukilta. Ei taisi olla täällä. Oi!
Blondie. One blondie. Yeah. How much is it? €4. Okay, give me one. Per card or... Here you are. Thank you. Thank you. As we leave the Helsinki Christmas market, we carry with us more than just memories. We carry a feeling, a reminder of warmth in the cold, of community in the quiet, and of the simple beauty that makes this season special. Until next time, Kiitos Helsinki, and happy holidays.